ex libriksen. Todellakin. Kuuluisa kubistimme Pablo Picasso ihaili aikoinaan suuresti zimbabwelaista Shona-kivitaidetta, joka sai uuden nosteen 1950-luvun lopulla. Ja Shona-taide tuo myös maailman köyhimpiin maihin kuuluvalle Zimbabwelle toivon kipinän paremman tulevaisuuden puolesta. Aamu valkenee Zimbabwessa eteläisessä Afrikassa, maassa, jossa 75% väestöstä elää äärimmäisessä kurjuudessa. Chapungun taideyhteisössä taiteilijat aloittavat päivän työtään. Taitavissa käsissä kivi saa uuden muodon tautan ja hiomapaperin avulla. Patsas päätyy suomalaisen taiteen ystävän Anton Hausenin kotiin Veikkolaan. Anton Hausen rakastui Afrikkaan jo nuorena. Työtehtävät YK:n palveluksessa veivät miestä eri puolille Afrikkaa ja eräänä jouluna Zimbabwessa Hausen ihastui paikalliseen Shona-kivitaiteeseen. Shona-taiteen kantava voima on materiaalin tuoma inspiraatio. Kivi rupeaa puhumaan taiteilijalle ja kertoo, miksi se haluaa tulla. Ja taiteilija sitten kärsivällisesti odottaa ehkä pitkäänkin, että mitä tämä kivi kertoo, miksi se kivi haluaa tulla. Inspiraation jälkeen kiveen luonnostellaan hiilellä ääreviivat, työstetään muoto esiin tautalla ja vasaralla, viilataan, pestään, hiotaan pinta hiekkapaperilla ja lopuksi kuumennetaan ja vahataan. Se on kovaa ja rankkaa työtä, johon liittyy myös vahvasti henkinen puoli. Shona-taiteessa on tämmöinen spiritualismi, henkinen elämä vahvasti läsnä. Eli esi-isien henget puhuvat näiden töiden kautta. Ja hyvin monesti näissä töissä on tällainen reikä jätetty, joka on tavallaan väylä sitten, mitä kautta esi-isien henget voi tulla puhumaan ja vaikuttamaan nykyisiin polviin. Anton Hausen vietti vuosia Afrikassa kehitystyössä ja Suomeen paluun jälkeen Shona-taide nousi uudelleen mieleen ja hän matkusti Zimbabween etsimään sopivia teoksia Suomeen tuotavaksi. Chapungun taideyhteisöstä Hararesta Hausen löysi häntä miellyttävää taidetta ja yhteistyötä. Tämä galleria pitää huolta taiteilijoista vähän pidemmällä aikavälillä. Eli kun jossain vaiheessa kivenveistäjä jää eläkkeelle, niin tämä galleria esimerkiksi hankkii viljelysmaata hänen perheelle ja jälkeläisilleen, tukee materiaaleissa. Eli siinä on tämmöinen hyvin pitkäjänteinen toiminta ja se on ollut vuosikymmeniä olemassa jo. Shona-taiteen tultua tunnetuksi ja halutuksi ympäri maailman on suurin uhka nykypäivänä taidelajin ainutlaatuisuuden säilyminen. Veistäjät haluavat töidensä myyvän ja osa tekee patsaista länsimaisia ostajia miellyttäviä ja silloin taide menettää omaa identiteettiään. Shona-taiteen ihailijakaartiin ovat kuuluneet niin Picasso kuin Michael Jacksonkin. Anton Hausen toivoo taideprojektinsa kehittyvän. Unelmissa on erityisesti lasten auttaminen taiteen avulla. Mä haluaisin lähentää yhteistyötä zimbabwelaisten taiteilijayhteisöjen kanssa ja perustaa jonkinlaisen niin kuin tämmöisen pysyvän valmiuden, että he voi kouluttaa lapsiaan, laittaa lapsensa kunnon kouluun ja puettaa lapset kouluuniformuilla, ostaa kynät kirjat. Tästä se niin kuin alkaisi, että näiden taiteilijoiden omat lapset sais kunnon peruskoulun käytyä. Kun unelmistaan pitää kiinni, niillä on mahdollisuus toteutua.